Jukka, sillä on tavallista enemmän kokemusta eduskunnan kirjastossa. Et ole ihan tavallinen asiakas. Kerro vähän siitä. En ole ihan tavallinen asiakas. Mun ensikosketus eduskunnan kirjastoon oli muutama vuosi sitten korkeakouluharjoittelijana täällä. Ja siitä sitten oikeastaan tämä asiakkuussuhdekin alkoi vähän syventymään. Ja päästiin tänne eka niin kuin syvälle sisälle ja sieltä sitten palauduttiin niin kuin muiden asiakkaiden puolelle mukaan. Kerrotaan sen verran, että oikeustieteitä ja mielenkiintoa varsinkin informaatio-oikeuteen paljon. Ehdottomasti eniten kirjojen perässä on tänne tullut, ei ole ollut tarvetta muiden palvelujen käyttöön niin paljon, vaikka niitäkin tarjolla moninaisesti, mutta bonuksena mainittakoon myös skanneri ja printeri löytyy täältä ilmanen käyttää, hyvä systeemi. Kyllä erilaiset oikeusfilosofian kirjat, mitä täältä löytyy, niin ne on ollut kyllä tosi tärkeitä tällaisen niin kuin vähän syvemmän metatason ymmärtämisen kannalta. Olen yhden hankintaesityksen aikoinaan tehnyt. Se oli yllättävän helppo prosessi. Mun tarvii lähinnä suositella tätä kirjaa muutamalla perustelulla ja vastaus oli ok, hankintaa. Helppo homma. Ja mun mielestä kannattaa painottaa vahvasti näitä erilaisia yhteiskunnallisia aloja, koska tästä tulee helposti sellainen vähän pelottava kuva, että on eduskuntarakennus ja hienoa ja turvatarkastuksia ja muuta tällaista, mutta löytyy paljon sellaista yhteiskunnallista niin kuin aineistoa, mikä ihan kaikkien kannattaisi lukea, että pystyy ymmärtämään vähän syvemmin tätä maailmaa, missä ollaan. Mut on ollut paljon puhetta ilmastonmuutoksesta, on ollut paljon puhetta ihmisten ruokailutottumuksista, kaupunkisuunnittelusta ja nämä niin kuin laajemmin ymmärrettynä tällainen, miten ihmisen ja luonnon suhde on muuttunut ja tulee muuttumaan, miten luonto vaikuttaa meidän identiteettiin, miten meidän identiteetti vaikuttaa luontoon ja toisinpäin. Mun mielestä tosi mielenkiintoista. Ja samaan aikaan yhteiskunnan niin kuin toisilla aloilla tällainen kasvava inklusiivisuus ja samanarvoistuminen, mutta sitten toisaalta taas kasvava eriarvoistuminen myös. Että kelle nämä tulevaisuuden tuomat hedelmät ja hyödyt sitten oikein päätyykään, että kuka saa ne tulevaisuuden hienot jutut. Mun mielestä vahvin viesti, mitä voi antaa, on se, että mä oon tähän asti mielellään käynyt täällä ja tuun jatkossakin käymään mielellään täällä. Että täällä asioita tehdään oikein, se on aina hyvä merkki. Siitä tulee hyvä mieli, kun huomaa, että on ihmisiä, jotka tekee parhaansa ja tekee hyvää ja tuottaa niin kuin muille jotain hyödyllistä nautittavaksi.